Mä olin ensimmäisen kerran ehdokkaana vaaleissa vuonna 1975. Silloin Vehkojan koulussa tuolla Hyvinkäällä oli koulunneuvoston vaalit ja mä olin apulaisjäsenenä ehdokkaana. No joo, siis tässä on nyt se mun syyni politiikkaan lähtöä silloin alun perin 12-vuotiaana ehdokkaana. Mulla oli iso tarve päästä vaikuttamaan itselle ja kaverille tärkeisiin asioihin ja tuohon aikaan se oli se ruokalista siellä koulun ruokalassa, että liian usein meidän mielestä oli tillilihaa ja hernekeittoa ruokana. Se demokratia mulle tarkoitti silloin siis sitä, että pääsee mukaan vaikuttamaan itseänsä koskeviin asioihin. Mä kiinnostuin politiikasta varmaan aika kauan aikaa sitten ja ehkä jossain kohtaa ymmärsin, että aika moni yhteiskunnallinen asia, meidän ympärillä oleva asia on jollain tavalla poliittinen. Mutta ehkä ennen kaikkea lukion historian tunnit ja yhteiskuntaopin tunnit oli ne, joissa mä innostuin siitä, että mistä me ollaan Suomen kansana tultu ja mihin me ollaan menossa ja kysymykset siitä, että miten rakentaa hyvää yhteiskuntaa kaikille, alkoi siinä kohtaa kiinnostaa tosi paljon. Kiinnostus siitä, että hyvinvointivaltio jatkossakin pystyisi turvaamaan ihan jokaisen ihmisen hyvää huomista, on ollut niitä keskeisiä syitä, miksi mä oon politiikkaan lähtenyt. Ehkä voisi aloittaa sieltä, että mä olin pikkupoika ja asuin maalla ja oli talvi tulossa. Jääkiekkokaukalo ei ollut pystytetty, ne laidat oli pinossa siinä. Niin mä lähdin soittelemaan kavereitten ja naapurimiesten isien ovia, että tulkaa auttaan. Ja sit pidettiin talkoot ja saatiin kaukalo ja pelattiin lätkää koko talvi. Mut silloin mä niin kun ymmärsin jo suht pienenä sen, että kun ryhtyy toimeen itse ja saa kaverit mukaan, niin pystyy vaikuttamaan. Ja nyt kun on ollut jo kauheita sanoa vuosikymmeniä politiikassa, niin mä oon nähnyt sen, miten aktiivinen yksittäinenkin nuori voi vaikuttaa meidän poliitikkojen mielipiteisiin. No mä kiinnostun ehkä niin kuin politiikasta, yhteiskunnallisesta päätöksenteosta jo teini-ikäisenä, että mä olin aika paljon mukana opiskelijajärjestöissä. Mutta sitten puoluepolitiikkaan mä lähdin mukaan, kun mä olin 20, siksi että halusin vastustaa Turun toriparkkia ja halusin lisää kohtuuhintaisia työtiloja taide- ja kulttuuri-ihmisille. Mun toriparkkihistoria on itse asiassa aika hyvä esimerkki siitä, että on monenlaisia tapoja vaikuttaa. Ensin olin mukana vastustamassa tätä järjetöntä hanketta siinä, että olin tämmöisessä kansalaisliikkeessä mukana keräämässä nimiä. Ajattelin sitten, että pitää asettua ehdolle kuntavaaleissa ja tein niin. Pääsin valtuustoon ja olin mukana äänestämässä Turun toriparkista ja hävittiin se äänestys yhdellä äänellä. Edelleen ketuttaa. Kiinnostuin yhteisten asioiden hoitamisesta jo yläasteella ja lukiossa. Ja täytyy sanoa, että ne asiat oli ennen kaikkea sitä, että halusin niin kuin oman koulun asioihin olla vaikuttamassa. Ja sitten sitä kautta kiinnostuin kuntapolitiikasta. Silloin meillä oli nuorisotilojen rakentaminen hyvin niin kuin ajankohtainen. Ja oikeasti nuoret haluttiin, niin kuin, että nuoret saa äänensä kuuluviin siitä, että mitä sinne tehdään. Tämä nuorisotilapäätös oli tosiaankin hyvin konkreettinen, eli haluttiin, että paikkakunnan nuoret saa äänensä kuuluviin. Sitten myöskin, kun oli itse toiminut monissa erilaisissa nuorisojärjestöissä, niin näki, että miten muutamillakin sen aikaisilla satamarkkasilla saatiin niin kuin paljon aikaiseksi toimintaa. Viime vuosikymmenen puolivälissä minusta alkoi tuntua siltä, että sellaisia ongelmia, joita havainnoin ympärilläni, ei oikein otettu vakavasti, eivätkä ne olleet mukana poliittisessa keskustelussa. Ja sitten lopulta en nähnyt muuta vaihtoehtoa kuin lähteä itse politiikkaan keskustelemaan näistä asioista. No, minun lapussa lukee yhteiskuntaoppi sen takia, että mulle oikeastaan kaikista innostavinta oli se, että aikanaan kiinnostui, miten maailma, kotimaa ja oma kotikaupunki toimii yhteiskuntaoppi opetuksen perusteella. Yhteiskuntaopin tunnilla mulla oli hirveän hyvä yhteiskuntaopin opettaja, joka sai miettimään maailmaa, että miten asiat toimii ja mitä niillä veroilla oikein tehdään ja miksi niitä kerätään. Joten mulle se koulun penkillä istuminen yhteiskuntaopin tunnilla kyllä avasi sen, että miten kuka tahansa voi olla vaikuttaja. Joo, lähdin politiikkaan silloin, kun omat lapseni olivat pieniä. Ja olin utelias, halusin tietää, miten päätökset mun omassa kotikaupungissani Pietarsaaressa tulevat aikaan. Ja halusin tietää, miten
ja miksi asioita tehdään juuri tietyllä tavalla. Halusin myös vaikuttaa lasten tulevaisuuteen. Ja silloin oli kyse siitä, että miten meidän kaupungissa päivähoito oli järjestetty, minkälaisia kerhoja oli olemassa lapsille, miten kouluja kehitetään ja niin edelleen. Lähdin 5 vuotta sitten mukaan politiikkaan ja halusin vaikuttaa asioihin. Ja vuosien varrella se on muuttunut silleen, että mä haluan, että enemmän ihmisiä on mukana vaikuttamassa asioihin. Mä haluan muuttaa tapaa tehdä politiikkaa, liian pieni piiri päättää niistä asioista. Ja mä haluan kertoa niistä kokemuksista nuorille, mitä mulla on ja mitä mä oon saanut elämäni aikana. Ja innostaa niitä yrittäjyyteen ja politiikkaan mukaan. Suomalainen demokratia on maailman parhaimpia demokratioita ja sen takia tämän puolesta kannattaa vähän taistellakin.